Meidän yhteinen taival alkoi keväällä 2011. Pitkä aika on siitä hetkestä, mutta muistaisitko, mikä sai sinut etsimään henkilökohtaisen valmentajan? Itse asiassa mä en ollut varsinaisesti etsimässä henkilökohtaista valmentajaa, vaan mä näin sut treenaavan toisen henkilön kanssa kuntosalilla ja se näytti niin hyvältä ja sitten kun mä kuulin vielä, juttelin tämän naisen kanssa jossain pukuhuoneessa, niin hän kehui kovasti sun valmennusta ja sitten mäkin päätin lähteä kokeilemaan. Kokeilun tielle jäit. Minkälaisia tavoitteita tai odotuksia sulla oli sitten, kun hankit itsellesi oman valmentajan? No joo, siihen aikaankin liikuin paljon ja lähinnä mä kaipasin kuntosalille semmoista jotain uutta ohjelmaa ja ohjeistusta ja yksi yksittäinen tavoite oli leuanvedon oppiminen. Ja no, siitä se lähti sitten vähitellen liikkeelle ja paljon on tullut hyviä asioita vastaan. Aivan. Meillä on tavoitteet muuttunut monta kertaa eri kausien aikana. Kertoisitko, mitä valmennus sitten konkreettisesti on ollut? Että esimerkiksi tässä tämän leuanvedon ja mahdollisesti jonkun muun kohdennetun tavoitteen ympärillä. Joo, sä oot aina tehnyt mulle hyvät ohjelmat, taikka se oli se alkuperäinen tavoite, mitä mä ajattelin, että mä haluaisin, niin kun, että joku miettisi mulle valmiiksi, että kuka tekee saliohjelman, että mun ei tarvitse itse miettiä, mitä mä teen ja kuinka mä reenaan, taikka toki mä muuten sitten teen muita lajeja, mutta että lähinnä tämän salin osuudelta. Ja sä oot tehnyt erilaisia ohjelmia ja harjoituksia ja neuvonut. Ja viime aikoina se on tosiaan ollut sitä, että käytännössä kerran viikossa ollaan treenattu yhdessä tai ainakin sun valvovan silmän alla, että sä oot pystynyt niin kuin päivittämään sitä jatkuvasti, että sen mukaan, mitenkä niin kuin omat toiminnot on kehittynyt ja mikä on tuntunut hyvältä tai mikä on tuntunut vaikealta, niitä on muutettu aina tilanteen mukaan ja päivitetty ohjelmaa ja mun ei ole tarvinnut välittää sitä, että mitä tekisin, kun sä oot miettinyt sen ajatuspuolen. Kyllä. Kertoisitko jotain muutamia konkreettisia tuloksia, mitä valmennus on tuonut sinulle? No joo, tietysti tämä leuanveto, se onnistui sitten jossain vaiheessa ja muutenkin käytännössä varmasti lihasvoima on vahvistunut paljon. Et se on se, mitä mä oon halunnut, että on voimakkaampi olo ja jaksaa arkipäivässä paremmin. No, erinäköisiä temppuja ollaan tehty ja liikkeitä, mutta pääsääntöisesti se, että treenaaminen on kivaa ja siitä saa voimaa. Kyllä. Tähän loppuun, niin pystyisitkö laittamaan pähkinän kuoressa koko hyvän toiminnan tai mitä valmennus on ehkä yhdellä kahdella sanalla tai jopa lauseella? Tuleeko mieleen jotain? No, paha kysymys. Täytyy sanoa, että se on semmoista mukavaa yhdessä treenaamista ja ehkä se kertoo jotain, että kun alun perin mun piti hankkia tämä valmennus 3 kuukaudeksi, niin nyt sitä on kulunut jo yli 3 vuotta, että kovasti olen tykännyt. Kyllä, kiitoksia. Kiitos.